Riikka. Luojan kiitos. Mä oon yrittänyt soittaa sulle viikon, Riikka, ja laittanut sulle viestiä. Sä et oo vastannut, onko sulla kaikki hyvin? Miksi sä vastaa mitään? Mä olen nyt soolotreffeillä mun sisäisen lapsen kanssa. Ja me päätettiin, että kukaan ei keskeytä meitä tänään. Soolotreffeillä? Riikka, saat mulle velkaa 200 €. Mun pitää maksaa vuokra. Voit sä please laittaa se mulle MobilePaylla nyt? Mä oon tehnyt tosi paljon shadow work viime aikoina. Ja se vanha Riikka, joka on sulle velkaa, se on nyt integroitu pois. Sitä Riikkaa ei enää ole. Sä oot edelleen sama Riikka. Ei sun velat katoo niitä integroimalla tai meditoimalla tai mitä liian. Sun pitää maksaa sun velka. Tää keskustelu tuntuu nyt todella epämukavalta mun hermostolle. Stop. Mä lopetan tän keskustelun tähän. Sun pitää etsiä se vanha Riikka ja kysyä velat siltä. Mitä vittu? Mun taksi tulikin. Mun on pakko nyt mennä tähän transitiovaiheeseen sitten. Taksiin. Sulla on varaa taksiin, mutta ei sun velkoihin. Jos mun tekee tiukkaa, niin mä käytän julkisia. Mutta tänään mun hermosta vaatii tätä taksimatkan turvaa. Sä oot vähän aggressiivisella päällä. Mene vaikka soolotreffeille, se auttaa. Moi moi!